Ajattelin tätä yksin Hunger Gamesia. Mä en sit tiimaa kenenkään, koska mä en halua. Ja mun nimi on Banana6552. 3, 2, 1. Fuck! My fucking box. I get the carrot! Porkkana on turvallinen. Ei, mä hävisin tän peli. Jolla mä löydän tuolta vuoren päältä yhtäkään boksia. Ei! Ei. Mä vihaan hyviä tyyppejä, jotka haluaa tappaa. Saatana. Saatana! Ei! Nope. Vitun paskaa, saatana! Saa. Katsotaan päästäänkö Skywarsiin. Ei, näin voi tapahtua. My dog has been the face. Ei, ei pääs. Mä en tajuu, miksi kaikki, no niin jutellaan tonkaan, miksi kaikki haluu niinku tappaa aina sen nobon. Mä en tajuu vaan sitä. En mä vaan tajuu. Ei se voi järkeä, enkä mä tiedä. Minkä ihmeen takia? Tehdäpä lapsillekaan. Tän paikan nimi sit on niinku... Tuossa Lifeboatissa lukee kaikki toi. Eli se on... Täällä painat tosta. Se kirjoitetaan IP lbsg play.lbsg.net. Sitten laitetaan vaikka kick. Sitten painat add server, niin mulla on jo se, niin sen takia en sit enkä ihan tajuu. Onko tää video loppu tähän?